No niin, huomenta päivää kaikille, tai no iltapäivähän nyt toi jo, mutta oli sappeen jakuva. Näyttä sen eron, mikä on nyt, kun tähän on se uusi ruuvi laitettu syksyllä. Ja voi sanoa, että ero on aika helposti huomattavissa. Perse. Mä oon vähän liian kaukana tässä. On pykälä kukaan. Siellä on nyt rotikuivaa apetta tuolla kyytissä. Voi sanoa, että hyvin tulo. Joo, tää on nyt ensimmäinen päivä, kun reservis ollaan ja tuntuu oudolta, kun eilen oli Kajaanissa vielä ja nyt saa tehdä sitä, mitä haluaa, eli maataloutta. Kyllä tää on se, millä ihminen elää. On ollut kyllä tosi tyytyväinen, että vaunun toiminta on nyt se uusi ruuvi saatiin laitettua. Niin on vähän vanhaa apetta pohjalla, niin sen takia mä ajan pikkuusen vähemmän näitä. Opelilla tosiaankin tulin tänne, kun Impreesas on vielä kesärenkaa tällä. Ollut 5 viikkoa tuolla Kajaanissa nyt yhtä soittua, niin ei oo kerinyt vaan vaihtaa niitä. Mutta kun ne on Euromasterilla ne renkaat, niin niin. Tää sopii aika, koska sinne menee, mutta ei siinä kauan mene. Kierroksista käsikaasu pois. Kakkosalueen ykkönen. Pika vaan. Vähän lunta täällä tuppruttelua, mutta oliko tossa viikko sitten vai toissa viikolla, niin oliko täälläkin melkein 30 pakkasta vai päällekin. Että ei oo kyllä kehuttavaa keliä ollut ainakaan, mutta onneksi nyt on vaan jotakin -4 tyyliä sitä luokkaa, niin kyllä tää lumisarekki tai metsämanni sanoi visvan tuleminen. On tääkin mukava, kun sieltä on 30 pakkasta ja kaikki jääs. Se on yhtä vittua sitten se. Riittävän lähellä. Thank you.
kuiva heinä, niin tuntuu, että se ei vähennä saatana mihinkään. 500 kiloa vieläkin, mutta... Pääsi, ettei keskellä. Mä oon arannut, koska nyykkäri tuloo tähän apenvaunun eteen, vai tuloko ollenkaan. Ajattelin, että talveksi tois jontikan tonne kotia päin ja laittelis tätä sitten pikkuus. Ajatellaan laittaa uutta peltiä vähän tähän lattiaan ja sitten uuden jakkaran, kun tää tosiaankin tää pysyy enää. Tää on tällainen repaleinen ja sitten kun tää pysyy pyhällä hengellä kiinni, tai sillä ruostehella, mikä tässä on. Kallistuu, niin penkki tuloo mukana vaan. Muista, onko mä puhunut niissä viime videossa, kun siitä on melkein 2 kuukautta aikaa, kun ne on kuvattu ne. Tai vähän ylittä kuukausia siitä on tarkalleen, mutta... Oon ajatellut kyllä. Oon saanut nähdä. Se on luvannut kelin puolesta, ainakin että ensi viikolla menis plussan puolelle oikein, että... Sitten on tiet kyllä aivan helvetin liukkaita. Sillä lailla. Rupaa vaunu olemaan tyhjä. Lentäköön, niin tuloa nekin, mitkä jää sinne ruuvin päälle. Niin... Mahdollisimman tyhjyksi. No. Joo, tässä oli tämänkertainen joulukalenterin video. Kiitoksia kun katsoitte ja nähdään ensi videossa. Moro!